Päästiin perille. Kova on myräkkä. Iivaaraa koitetaan kiivetä tänään. Keli ei ole mikään paras, mutta katsotaan miten käy. Autossakaan ei ole hirveästi akkua, että katsotaan päästäänkö takaisin. Aina pitää hakea haasteita elämään. Eipä siinä, mennäänpä tutkimaan mitä Iivaarasta löytyy. Tuolta pitäisi vaan kivuta tonne. Pari kilsaa. Katsotaan päälle, että miltä siellä näyttää, mutta eipä siinä. Lähdetään kiipeilemään ja katselemaan, mitä maailma näyttää. Siellä olisi vaara. Ei täällä vielä yhtään ihmistä tänäänkään ainakaan. Eikä kyllä ihmettele. On sen verran keli kyllä. Varmasti semmonen, ettei ihan hirveän montaa retkeilijää lähde tämmöisellä säällä kiipeileen tänne. Mutta mä ajattelin vähän lähteä urheilemaan ja kattoo miltä siinä näyttää. Otin tänään sitten tämmösen kevyen setin, eli mulla on toi kamerareppu ja nyt virittelin tähän iPhoneen sitten ulkoisen SSD:n kiinni, kun tästä loppuu tallennustila. Ilmeisesti se jää jotenkin tonne välimuistiin, noi videot muistiin, kun vaikka ne poistaa, niin silti se näyttää, että siellä olisi jotain muistissa. Ilmeisesti se vaatii sen tietyn päivämäärän kulun siihen, että se ottaa ne pois sieltä käytöstä, mutta katsotaan. SSD:ssä nyt ainakin tilaa, että siellä on joku 300 gigaa, niin ehkä me tästäkin saadaan video tehtyä sitten. Vaikka nämä tiedostot on aika isoja tällä ProRes-kuvalla, mutta eipä siinä. Sieltä on tultu hiippailtu pikkuhiljaa mäkeä ylöspäin. Nyt tää näyttäisi vähän lähtevän tästä nouseen. Että saadaanko tässä vähän hiki päälle? Katsotaan. Syke nousee. Maisemat rupeaa pikkuhiljaa muuttuu. 67 metriä ollaan noustu. Ihan tommoista talsittavaa polkua. Ihan mukavan lämmön saa päälle tämmöisessä kipuamisessa. 1,26 kilsaa nyt tultu ja 130 metriä kohta noustu. Niin kyllä tässä saa niinku vetää lämpöä päälle, mikä on sinänsä ihan mukava. Varsinkin tällainen aamusta, niin saadaan hyvin paikat auki ja itsensä liikkeelle. Niin, tässä ruvetaan kohta olemaan huipulla. Vois välillä painaa tuon rekinkin päälle, niin tulisi tallennettuakin nämä jutut. Niin. Mä menisin lähteä väärään suuntaan. Hoho. Elikkä 1,69 kilometriä tultu ja melkein 200 metriä noustu ja vähän matkaa ilmeisesti vielä ois. Niin kuin tossa jo totesin aikaisemmin, kun ei pistänyt tuon autosta päälle, että on nää sellaisia mukavia juttuja käydä justiinsa vähän kävelemässä, tekemässä tämmöisiä pistolenkkejä. Ei tarvii enää olla kauhean pitkäkään. Tämmöiselläkin, mikä päivä on huono keli, niin silti näistä saa hyvin virtaa aina itselleen. Taas sitten se, että jos olisi mökissä vaan ja rämpyttelisi puhelinta ja kattelisi televisioon, niin ei oikein irtoa. Vetää vähän jumia. Hirveä sakkasumu täällä on, mutta silti. Ai että. Tuleepa hyvä fiilis kävellä ylös tämmöstä rinnettä.
Jatketaan tarpomista. Välillä täällä on aika paljon lunta, kun tää on pakannut tänne aika reilusti. Merkit täällä on hyvät. Ei tää aika eksyyn pitäis päästä. Noin on aika selkeät noi suuntamerkkimet tuolla. Sitä riittää nyt. On satanut aika hyvin tässä yön aikana, kun tää syysmyräkkä tuli tänne pohjoiseen. Etelässä ilmeisesti tuli vetenä ja täällä sitten lumena. Toisaalta ihan hyvä. Nyt täällä vähän tuntuu satavan tämmöstä jäistä loska shaipaa, mutta ehkä me sen kanssa pystytään elämään tää päivä. Top of the hill, 100 metriä. Tuolta tuntia ja tähän päädyttiin ja täällä on tämmönen noskipuikka. Tänään niin tää tuli ja laittaa, kun ei ottanut edes makkaraa mukaan. Mulla oli tarkoituksena joku toinen kerta, kun mä tänne eksyn, niin lähtee sit kiertämään tää reitti, mutta tänään ei jakso kiertää tätä, että mennä tänne Näätälammelle. Mutta nyt on vaan tarkoitus käydä tuolla huipulla. Saatu kiva aamulenkki tähän päivään. Tosta lähti sit sinne Näätälammelle ilmeisesti reissu. Ja fasiliteetit täällä on. Tietää sit kun seuraavan kerran tulee, mitä on tiedossa. Ja niin, mennään tällaisiin tuonne päälle. 470 metriä maa toi merenpinnan yläpuolella ja Iivaara huippu on saavutettu. Ei hitto, vaikka tää on aika myräkkä, niin siltä on tosi hienot näkymät. On kyllä, tykkään. Erittäin maukasta. Tonne päin ei ihan hirveästi näe, mutta tää mikä on täällä kuulen takana, niin jää pieni näkymä. Voin kuvitella, että kesällä täältä on varmaan hyvällä kelillä niin äärettömän pitkälle hienot näkymät. Nyt on vähän utusta, mutta eipä siinä, näillä mennään. Kohta lähdetään alaspäin kippua sitten. Täällä syödä leivän tässä ja vähän istuskella ja mulla on hieno jakkara mukana, niin pistää tähän pienen istuskeluhetken ja sitten lähtee alas takaisin. Ja sitten lähdetään jalkottelemaan alaspäin. Tässä on nyt alta tunti olla, 50 minuuttia. Niin syöksymään tuonne alas ja lenkki on sitten tehty. Päivä on hyvin lähtenyt käyntiin. Ja siinä kummallisempaa. Saa nähdä pysyykö nämä lumet, mä epäilen kyllä, että tää varmaan vielä tästä muuttuu. Samoja jälkiä takaisin alas ja autolle ja sit kokeillaan, jos päästään autolla vielä laturille asti, kun sielläkin on patteri vähän lopussa. Mitäpä tuosta? Jännitystä elämässä pitää olla.